Iida on 32-vuotias lastentarhanopettaja, joka opiskelee luokanopettajaksi Kokkolan yliopistokeskus Chydeniuksen luokanopettajien aikuiskoulutuksessa. Vauvan syntyminen keskeytti aktiiviset opinnot ja jatkuva läsnäolo tuli Iidalle haasteeksi. Opiskelu on ollut tähän saakka Iidalle mahdollisuus, mutta nyt Iida joutui alkaa pohtia, kuinka hän tämän uuden elämäntilanteen ja opiskelun yhdistäisi. Vuonna 2015 teknisten vimpainten mahdollistaessa melkeinpä mitä vain, pohdimme opettajina, olisiko Iidalla oikeus ja mahdollisuus edetä elämässään ja opinnoissaan tässäkin elämäntilanteessa ajasta ja paikasta riippumatta. Tulla paikalle tai olla paikalla, siinäpä pulma. Voisiko oleminen olla muunlaistakin läsnäoloa kuin se, mihin olemme yleisesti tottuneet? Voimmeko olla varmoja, että Iida oppii kotisohvalla vauva kainalossa, vai pitäisikö sittenkin jättää vauva kotiin ja tulla oikeasti oppimaan opettajan lähettyville? Säteilisikö opettajasta viisautta ja tietoa paremmin, jos Iida olisi lähietäisyydellä? Käsitteet kokonaisvaltaisesti kohti konteksteja ja elämyksellisyyttä, autenttiset oppimisympäristöt, uudistava pedagogiikka ja kontekstuaalispedagoginen lähestymistapa, jotka ovat keskeisiä käsitteitä opettajan koulutuksessamme, haastoivat meidät näkemään myös Iidan elämäntilanteen mahdollisuutena uudistaa ja kehittää opettajan koulutusta paitsi teorian, myös käytännön tasolla.